Metanoli. Voi ihan hevo vittu! Minä oon tappanut Marika. Pete ei kyllä tykkää tästä. No, eikö se kuitenkin aikonut jättää Marika? Niin, ehkä mä teinkin sille palveluksen. Mutta ei se Pete kumminkaan näe tätä niin. Eikä se ollut sinun vikaa. No oli se! No eikä ollut. Tuommoista sattuu. Mihin kerran ajettiin isäkon kanssa naapurin päätä puimurilla, kun oltiin kännissä ajelemassa sen pihalla. Miten minä kerron tämän Peteelle? Pitäis se Marikakin jonnekin viedä. No, juotetaan se känni ja sitten kun se on hirveessä humalassa, niin kerrotaan sitten. Se ei ota tää sitten niin raskaasti. Selverti. Kovi on varmasti ja ettei sängyn alla ole. Mikä tää? Tämä on tää toinen vuosi elokuva. Niin joo. Tähän on aika hyvä. Vietän terveyskeskuspäivät kotipaikalla. Mites? Maistuuko olut? Kaverini kanssa. Aamulla minun on vasta. No joo, kyllähän tuo maistuu. Kerron meneväni Mulla meni toi tenttikin niin hyvin. Oikeasti otan torkut päivystäjän vuonna. Normaalisti uskaltaisi tehdä. Hyvä, hyvä. Vittu! Pete, alahan tulla jo! Joo! Joo! Vähän kusella käymään. Ei kun se tuoppii. Niin kuin isäkin aina tekee. Ei tarvitse lähteä mihinkään. Onko sulla paha olo? Eki herra! Mitä vittua? Mitä on tapahtunut? Eki, mitä vittua on tapahtunut? No mähän tultiin eilen jatkolle tänne ja sulla taisi käydä tuuri. Mitä täällä on tapahtunut?
Hei, onks mun alkkarit siellä peiton sisässä? Ai moi Marika. Moi. Voi helvetti. Marika ei tuu koskaan antamaan tätä anteeksi. Mutta oliko hyvä setti? No, olihan tuo. Mulla on jättänyt karvoja suussa.